Me haluttiin varmistaa ennen meidän verkkosivu-uudistusta, että se sisältö, mitä meillä oli sivustolla, oli kunnossa ja päivitettyä, joten me käytiin Siteimproven avulla läpi, että mitä mahdollisia siellä oli korjauksia, mitä piti tehdä ennen siirtoa ja sitten myös sen uudistuksen aikana seurattiin, että miten meidän vaikka sijoitukset muuttuu ja laatuarvosanat, mitä se Siteimprove antaa ja nyt on sitten jatkettu sitä työtä. Siinä oli aika montakin tavoitetta meidän verkkosivu-uudistuksessa, että erityisesti haluttu parantaa ajanvaraamisen helpottamista ja sitten myöskin haluttu parantaa meidän hakutoimintoa meidän verkkosivun sisällä ja etenkin sitten myös ihan tätä meidän niin Google-löydettävyyttä. Eli SEO tavoitteena ollut myös yksi keskeisimmistä. No, Siteimprove valikoitu oikeastaan sen takia, että käytännössä vastaavia työkaluja on aika vähän markkinoilla ja se, että se oli suomenkielinen ja helppokäyttöinen, niin oli myös tosi tärkeää meille. Siteimprove vaikuttaa tosi ketterältä toimijalta, että meidän palautteet on otettu aina hyvin vastaan ja laitettu jopa niin kuin saman tien eteenpäin niin kuin työn alle. Meillä on ollut tässä sivustouudistuksen yhteydessä projektityöntekijöitä, jotka ovat sitä käyttäneet ja sisällöntuottajat ja sitten myös ihan meidän saittikehittäjät. Siteimprove on ollut siitä myös hyödyllinen, että siellä pystyy selkeästi jakamaan sitä työtä eri niin kuin osaamisalueiden kesken. Meidän kaikki niin kuin Siteimproven antamat mittarit on parantuneet tässä niin kuin prosessin aikana, eli ennen verkkosivu-uudistusta erityisesti kiinnitettiin huomiota laadun parantamiseen ja sitten myöskin sitä meidän niin kuin SEO-näkyvyyden parantamista. Meidän jatkokehityslistalla on myös sitten tämä saavutettavuusteema, joka on myös yksi osa sitä työkalua. Ilman Siteimprovea niin varmaan yhä oltaisiin vähän siinä työskentelymoodissa, että me ikään kuin reagoidaan silloin, kun jotain on jo tapahtunut ja nyt me voidaan proaktiivisemmin korjata asioita. Voidaan pitää huolta siitä laatutasosta, mikä meillä on muutenkin palveluissa, niin myös, että verkkosivut vastaa siihen.